Tervetuloa uuden videopariin. Ja joo, tällä videolla olisi ajatus esitellä meidän uusi koti. Eli ostettiin Inkan kanssa uusi kämppä ja tässä parhaillaan ollut muuttoa sitten joku työn alla. Tälläkin hetkellä niin kuin muutetaan. On tässä eilen nyt tuolla Honda Stepwagonilla kaikki irtokamat ja kaikki tällaiset niin kuin muuttanut tänne uuteen kämppään. Nyt mä oon menossa Hyvinkäälle päin. Joona tulee sitten pakettiautolla ja peräkärryllä, niin otetaan sitten kaikki noin isommat huonekalut. Just tällä hetkellä mä en vielä esittele tätä kämppää. Katsotaan tuossa pari päivää myöhemmin, kun mä oon saanut tuosta huonekalut paikalle. Vähän ja kehtaa sitten näytelläkin jollain määrin sitten. Nyt mä menen tuonne Hyvinkäälle päin ja Joona tulee sitten sinne ja tyhjennetään kämppää. Inka on parhaillaan siellä vähän siivoamassa ja näin edespäin. Mutta tsekataan tämän videon aikana. Crowni siinä pihalla jo valmiina ja Chaser olisi tänään ajatus hakea kans tänne pihalle. Ja siellä onkin tallit näkyy taustalla ja katsotaan ne tuossa myöhemmin. No niin, nyt Joona tuli tosiaan pihaa. Otettiin paku ja peräkärry. Aikaisemmat läänit oli, että tulisi niinku kuorma-autolla. Mut vissiin saadaan toi määrä kamaa, mitä meillä on tossa, niin tänne. Ja jos ei saada, niin vedetään uusi reissu. Nyt on nää lastattu kaikki täyteen ja me lähdetään viemään näitä nyt Mäntsälän suunnille. Kiitti äijä. Tyhjennettiin kamat tosiaan tonne uuteen kämppään ja lähdetään nyt rullaa kaikki tuonne Hyvinkäälle päin, tilataan ruokaa, syödään ja sitten vanha sohva menee Joonan autotallille mukaan. Ja sitten aika lailla rullataan tuonne Vantaalle päin ja haetaan Chaseri ja otetaan Chaseri tänne kotiin päin ja haetaan sitten benkku ja katsotaan miten tää päivä tästä vielä jatkuu. Joo, eli benkku on haettu ja mä en tässä välissä taas kuvannut mitään, kun pitänyt hullu kiirettä. Ja Inka lähtee nyt tällä Honda Stepwagonilla rullaamaan kotiin päin. Me käytiin äsken hakemassa sohvaa. Asennetaan se tossa myöhemmin, varmaan huomenna miten ehtii. Ja mä nappaan nyt tän Chaserin tonne kotipihalle. Ja mä käyn kaupan kautta hakee vielä iltapalaa ja aamupalaa huomiseksi. Ja Inka menee suoraan tosta himaa ja mä sitten rullailen kotia päin kans tällä. Eli Mäntsälää. Mukava tommonen märkä sadekeli ollut ne. On toi Stepwagoni kyllä tosi näyttävän näköinen auto ja tosi käytännöllinen tossa kokoluokassa. Me ollaan tuolla vedetty aika lailla toi muutto isolta osalta. No niin, nyt on Chaser kans tossa pihalla. Hullu pimeetaa tähän aikaan. Kello on tällä hetkellä vajaa 9. Ja seuraavaksi vielä ottaa tosta Stepwagonista noi sohvaosat tänne sisälle ja ruokakassi kans sisälle. Ilta menee sit benku sänkyy tossa kasailleessa ja katsotaan saadaks me sohvaa kans jollain määrin. Tänään on se päivä kun Brevis lähtee maalaamon puolelle ja mä otin noista äsken puskuri irti. Sit se on helpompi saada maalauskammioon kans, kun se on vähän jyrkempi nousu. Niin ei tuu sen suhteen sitten mitään ongelmaa. Vaikka ilmajousitus on, niin ei tarvii sitten kikkailla mitenkään. Tosiaan se liikahtaa tänään sinne. Katsotaan missä vaiheessa tulee kyyti ja sitten saadaan toi eteenpäin ja jäädään odottelemaan. Meikä odottaa ihan fiiliksissä. Ja sit kun se on maalattu, niin sieltä sitten hoidan sen kuljetuksella tuonne Mäntsälän puolelle omaa autotalliin. Sitten on hyvä fiilis, kun pääsee kasaamaan tuo tuore maali päällä. Kyllä se sitten taas helpottaa tämän osalta niin paljon ja saa tämänkin etenemään. Mut nyt alkaa työhommat. Meillä tuli viime viikolla vajaa 20 autoa niiden kanssa tekemistä. Tänään pitäisi tulla niinku 10 autoa varmaan lisää. Ja siinä on puuhasteltavaa. Brevis tosiaan lähti tänään maalaamolle ja meidän tosiaan innollaan oottamaan. Tulee varmasti olemaan ihan huikea fiilis, kun näkee sen sitten värissään varmaan ensi kerran. Nyt mä tulin tyhjentää täältä varastosta, vanhan kämpän varastosta vielä tavaraa ja asuntovälittäjä, joka myi tämän meidän asunnon, niin laittoi viestiä tänään, että siellä benkulle oli joku lahja, joka oli jäänyt ja se on itse asiassa tuolla. Mä käyn nappaa se ihan justiinsa vielä tuolta mukaan. Tuolta löytyy portailta ja katsotaan sitten kotona, että mitä siellä on, kun benkku avaa sen. Pisteet sinne ja haetaan nyt tuo benkku paketti ja sitten lähden rullaamaan tuosta kotiin päin. Mä en edes kurkkaa tuonne, mitä siellä on. Kämppä meillä on aika lailla tyhjä, et enää mulla on niinku varastosta tavaraa ja sitten Ullakolta ton E30 osat, mitkä pitää vielä roudaa tonne Mäntsälään tallille. Ja sit rupes ole loppusijoista vaille.
Kävin tuossa Etralta samalla hakemassa tänne autotalliin tuommoista Legendin kolikkomattoa. Mä näytän teille ihan kohta puolin. Katsotaan ihan alkuun tää talon yhteydessä oleva talli. Tossa seinien takana on kaksi varastoa ja tässä olisi ajatus sitten noi seinät purkaa ja siitä tulisi yhtenäinen tila. Ja siinä on sitten semmonen, onkohan 44 neliöistä kaiken kaikkiaan. Tää on lämmintä tilaa sitten. Tässä on lattialämmitys. Tähän tulee tosiaan se Legendin kolikkomatot. Tulee sakkikuviolla. Katsotaan vedetäänkö ne ihan ristikkäin kaikki. Eli on mustaa ja tumman harmaata. Ja sillä sitten päällystetään tuo lattia. Purkataas tosta. Kävin ne noutamassa tänään. Siinä on tosiaan nää. Ja nää tulee vähän niinku palapelillä tonne lattiaan. Siinä on niinku mustaa ja tumman harmaa. Ja näillä tehdään sitten kuviointia tohon lattiaan. Siitä tehdään sitten ihan erillinen video ja kerron, että miksi mä päädyin sitten tähän vaihtoehtoon. Miksen esimerkiksi epoksi lattiaa. Tän parissa tehdään sitten heti, kun on aikaa siihen. Ja totta kai noi seinät pitää eka tosta purkaa pois. No niin, nyt on roudattu tosiaan noi laatat tähän ja tohon mä laitoin malliesimerkin, että mitä mä niinku tarkoitin. Eli tolla tavalla tulee sitten koko lattiakuosi ja tää kestää sitä kulutusta sitten oikeesti kunnolla. Katsotaan tehdäänkö sit autopaikalle vielä semmonen erilainen ruutukuviointi, mut katsotaan sitä sitten kun sitä rupee tekee ja suunnittelee tarkemmin. Mut tällä tavalla on aluksi ajatus. Hyvä näyttää. Mä oon tosi fiiliksissä tästä. Tosiaan Etra sitten jälleen myy näitä. Sieltä löytyy ihan mallikappaleita ja on monta eri vaihtoehtoa väreissä. Itse päädyin tähän väriin. Siellä olisi ollut punaista ja mitä muutakin. Aluksi ajattelin punaista, mutta silti mä päädyin sitten tähän harmaan mustaan, koska mun mielestä se toimii. En malta odottaa, että pääsee tätä autotallia sitten tässä jossain vaiheessa tekemään. Katsotaan, kun saa nämä kaikki pahimmat kiireet pois, niin sitten puretaan tuota seinää ja saadaan siitä avarampi ja sitten Chaserille tulee tää kyseinen talli. Siinä Crowni suoraan oven eessä ja siinä olisi sitten niinku sisääntulo. Ja annetaan Benkulle tää kyseinen lahja. Mä en oikeasti tiedä vielä mitä siellä on. Soitetaan kelloa. Toivottavasti ei nyt nuku. Ja nyt on siis päikkäri aika lailla. Katsotaan, kuka siellä on? Inka. Mä otin, että Benkku tulee ottaa sen lahjan. Se on nukkuu, niin kannattaa sit kun saa herännyä, mitä siinä on. Benkku, tässä on sulle tämmönen lahja. Muistat sä sen tädin, joka myi meidän vanhan talon? Muistatko? Se antaa tän lahjan sulle. No katsotaan, mitä siellä on. Nyt on taas uusi päivä. Mä tulin nyt suoraan töistä ja mä ajattelin, että mä saan vielä päiväsvalon aikaa niin kuin kuvattua tätä pihaa ja tätä itse taloa. Ja katsotaan nyt ihan alustavasti, miltä tää piha näyttää ja minkälaiset tallit täällä on. Se on se tärkeä. Eli joo, asfaltoitu piha. Siinä on Chaser, Crowni ja Duuni Step Wagoni. On tosi paljon tilaa tässä lähinnä autoilla. Ja tonne saa tosi hyvin. Ja tosiaan kaksi tallia. Talon yhteydessä on toi yksi autotalli ja sitten erillinen autotalli. Ja käydään tuolla erillisen autotallin luona ja katsotaan minkälainen se on. Siinä on niinku 54 yhteensä ja tallin päädyssä on kaksi varastoa, kaksi ovea. Eli toisella puolella on toinen ovi ja tällä puolella on toinen. Ja siellä tosiaan väliseinä ja ne on kaikki erikseen. Ja mulla on ajatus ottaa sieltä ne väliseinät pois ja laajentaa toi yhdeksi isoksi autotalliksi. Joo, täällä ei tosiaan vielä autoa oo. Ja tohon tulee tosiaan sitten toi Bemari tonne seinustalle ja tähän olisi ajatus tulla sitten tonne Breviksen. Eli kaksi autoa tulee tähän talliin ja sitten tosta toi väliseinä pois ja tästä tehdään yksi semmonen avaratila. En tiedä missä vaiheessa ehdin tätä tallia niinku rakentella, koska ajatus on ihan ensimmäiseksi rakentaa toi talon yhteydessä oleva. Mennään päivä kerrallaan ja ajan mukana sitten. Tän näköinen tää. Tässähän pihaa ympäröi tämmönen tuija-aita, korkea semmonen, on omaa rauhaa ja ei ole niinku naapureihinkään näköyhteyttä. Ja siinä on meillä tommonen lasitettu terassi vai veranta, millä nimellä tää onkaan.
tummennetut lasit siinä ja maitolasit alla. Yhteensä tätä tonttitilaa tässä on vajaa 1204. Tää sitten menee täältä talon ympäri aika lailla. Tosta menee sitten kodinhoitohuoneen puolelle. Siinä on pyykinkuivastelinettä ja mattoja saa tampattua siinä. Ja sit ollaankin täällä puolella ja täältä päästään sitten sisälle. Joo, eli tässä meillä on eteinen ja aikaisempaa nähden niin on paljon runsaammin tilaa ja on kunnon liukukaapit tuossa ja säilytystilaa. Ja täältä mennään sitten sisälle ja siinä on heti lisää kaappitilaa. Ja tässä meillä tämmönen, mikä liian etees alla onkaan. Ja heti vasemmalla on benkuhuone ja siinä on se uusi sänky, minkä mä kasasin tossa ja ihan helkkaristi leluja. Ja niitä leluja on vielä tuolla kaapissa laatikoissa. Siinä sitten on heti vessa ja avarampi kans aikaisempaa nähden. Ja on runsaasti säilytystilaa sitten täälläkin. Sitten täällä vessaa vastapäätä on käytännössä mun niin sanotusti työhuone. Ja tää on tämmönen ylimääräinen huone ja säilytystilaa siinäkin runsaasti. Tuolla tietokoneella mä en oo mitään editoinut, toi on, en tiedä miltä ajoilta toi onkaan, mutta läppärillä on tehnyt. Mutta ois ajatus päivittää kans siihen jotain jossain vaiheessa, että se olisi paljon mukavampi tehdä ja joku tuoli tsekata siihen. Ihan hirveät tapetit. Nää tulee sitten jossain vaiheessa vaihtumaan, kun on aikaa niiden osalta tehdä. Mutta kyllä tää ajaa asiaan. Sitten täältä mennään suoraan olohuoneeseen. Ja siinä on varaava takka. Se pitää testata tuossa jossain vaiheessa. Ja kattolamput mä sain asennettua tänne eilen. Mun mielestä näyttää hyvältä. Inka sai valita noin siihen. Ja siinä on sitten itse TV-taso ja telkkari. TV-taso olisi kans ajatus ehkä päivittää tuosta joksikin muuksi. Ja siinä on sitten uusi sohva. Tohon palaa pitäisi saada vielä kankaat. Niitä ei ole varastossa missään, niin ne sitten jossain vaiheessa iskee vielä päälle. Täällä on sitten tulevan vauvahuone. Täältä pitää päivittää kans vähän värit. Eli tuoda vähän sitä tyttömäisyyttä tänne seinien puolelle, koska tyttö on tulossa. Tää on vielä vaiheessa, ei ole ehditty mitään tekemään tämän osalta. Tässä heti vieressä on meidän makuuhuone ja tänne ollaan nyt aika lailla kasattukin huonekalut ja paljon on tavaraa, mitkä pitäisi vielä käydä läpi ja laittaa kaappeihin. Mutta tälleen pikaisesti ollaan vähän siistitty ja tossa on telkkari, sänky, siitä on mukava katsoa leffaa sitten ja tässä on kans hyvin tilaa. Ja tässä sama homma, tapetit tulee vaihtumaan, nekin on meidän mielestä aika hirveät. Täällä meillä on oma vessa ja täälläkin on tilaa. Ja kyllä kelpaa. Jotakin iso plussa, että on niinku omassa makuuhuoneessa on vessa. Ja täällä vieressä meillä on vaatehuone, mutta sinne me ei nyt mennä, siellä on niin paljon tavaraa engetty. Ja siellä on sitten vaatteet. Mennään täältä tänne terassipuolelle. Ja täällä on vielä päivitettävää sitten kalusteiden osalta. Noi tulee vaihtumaan kokonaan, tuohon tulee joku kunnon isompi sohvaryhmä. Ja sitten olisi ajatus tänne upottaa semmonen ulkoporeallas. Ja katsotaan se, että missä vaiheessa semmosen. Toi häkkyrä tosta roskiin. Ja täällä on sitten varastoa ja siinä väliseinä siihen autotalliin. Ja toinen varasto on sitten tän takana. Niin siitä seinät puretaan ja saadaan yksi yhtenäinen autotalli, semmoinen vajaa 54. Mennään takaisin tänne sisäpuolelle. Ja koko kämpässä on lattia lämmitys kans. Ja sitten täältä mennään tänne keittiöpuolelle. Siinä tuli uusi ruokailuryhmä meille. Se kasattiin sinne melkein ekana päivänä. Tapetit sama homma, noi tulee kaikki vaihtumaan. Siinä on avarakeittiö ja on sitä säilytystilaa. On paljon kaappeja. Siisti kun saa täältä vaan himmennettyä, jos lähtee aikaisin töihin, niin sitten saa juotu kahvit täällä pöydän ääressä. Himmeessä tunnelmassa. Sitten tosiaan täältä ovesta keittiöpuolelta mennään kodinhoitohuoneeseen ja meillä ei nyt aikaisemmassa kämpässä ollut kodinhoitohuonetta, niin tää on kans hyvä plussa ja yksi kriteereistä, mitä me haluttiin sitten uudelta kämpältä. Sitten täältä tosiaan tullaan tänne suihkutilaan ja täällä on meillä sitten tupla suihku ja sekin oli yksi semmonen, voisiko sanoa kriteeri, että olisi kiva, että olisi kaksi suihkua siinä.
Ja täältä pääsee sit saunan puolelle. Ja se huono mikä tässä nyt on, niin täällä on sähkökiuas. Aikaisemmin meillä oli puukiuas, mutta täällä on sen verran uudempi talo, että näissä yleensä on sitten sähkökiuas. Jostain joutui luopumaan. Mut semmonen. Tässä oli tosiaan meidän kodin esittely nyt ja tälle lyhyesti, mä en tiedä tuliks käytyä liian nopeasti, mutta sai vähän semmoista kokonaiskuvaa, että minkälainen tää uusi kämppä on. Ja sitä tässä somepuolella porukka kysynyt, koska on tullut päivitetty joitakin kuvia tonne somepuolelle Instagramiin. Ottakaa ihmeessä, sekin tili haltuu, eli Premset Mods löytyy Instagramin puolelta. Sinne tulee sitten yleensä vähän aikaisemmin päivitystä joista ja tietystä tilanteista. Mitä tänne YouTube-puolelle tulee. Mut jos haluat nähdä jatkossa tekemiset täällä tallin puolella autojen parissa ja muutenkin niinku arkee ja olla mukana seuraamassa tätä mun tekemistä, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja minä kiitän, että katsoit tämänkin videon ja me nähdään sitten ensi viikon lauantaina taas uudestaan, niin se on tältä erää. Morjes!